avajaisiin. Hiukan rupeaa jännittämään, kun täällä on näin paljon porukkaa, mutta ehkä myös selvittää tästä. Joo, arvelin ensin, että riittääkö, että sanon vaan tervetuloa, mutta käytän kyllä mahdollisuuden sanoa muutaman sanan tästä meidän kylätalosta, mitä tämä on ja mitä kaikkea me on täällä nyt kevään aikana tehty. Eli täällä meidän Kyykerin innovaatiokylätalossa on hyvin monenlaisia toimijoita. Monenlaisilta toimikentiltä ja monenlaisilta alueilta. Tämä innovaatiokylätalo ei ole yhden innovaation eikä yhden kylätalo, vaan se on monen eri toimijan ja usean eri innovaation yhteinen koti. Kylätalossa toimii tällä hetkellä kaupungin eri yksiköitä, muun muassa työpaja, sosiaalialan, kulttuuripuolen, urheilupuolen järjestäjä, Joensuun seudun kansalaisopiston käsityö, liikunta- ja sirkusporukkaa sekä yrittäjiä. Syksyllä iso porukkamme on edelleen laajenemassa ainakin ammattiopiston opiskelijoihin, mieskuorolaisiin, lapsiin ja ikäihmisiin. Toimijoiden kirjo ja erilaisuus on rikkaus ja voimavaraa. Se tarjoaa meille kaikille mahdollisuuden kasvaa niin yksilöinä kuin isona yhteisönä. Kyykerin innovaatiokylätalon toiminnan avainsana on tänä päivänä paljon puhuttu yhteisöllisyys. Talon toimintaa kehitetään 3-vuotisen Kyykerin innovaatiokylätalon hankkeen avulla. Hanketta rahoittaa EU:n maaseuturahaston Leader-ohjelma, Outokummun kaupunki, ammattiopisto ja sitten nämä kaikki talossa toimivat järjestöt maksamalla tähän hankkeeseen osallistumismaksua. Hankkeen tärkein tavoite on 3 vuoden aikana luoda toimintamalli, jolla kylätalo jää toimimaan vireänä ja elinvoimaisena myös hankkeen päättymisen jälkeen. Kylätalolle on saatu ihan oma logo. Talossa on monenlaisia toimijoita, niin kuin sanoin, ja yksi toimijoista on kuvataiteilija Eija Kokko, joka on tämän logon suunnitellut ja piirtänyt. Eli tämän talon nuolilainen muoto, suunta ylöspäin, kuvaa kasvua, kehitystä ja innovaatiota. Ikkunat ilmentävät talon 3 kerrosta ja talossa toimivia ihmisiä, yhdistyksiä, yhteisöllisyyttä. Ikkunat ovat näköalapaikalla. Lehtien muodostama kaari kuvaa Kyykerin mäkeä ja kylää Oulussa. Lehdet elinvoimaa ja terveyttä. Lehtikannat kuvaavat talon avoimuutta. Talo on avoin sekä oikea että vasenkätisille, eli kaikille meille erilaisille ihmisille. Logossa voi vielä nähdä kaarien muotojen kuvaavan pehmeiden materiaalien työpajaa ja suorien viivojen kovien materiaalien työpajoja. Niin siirrytään seuraavaan ohjelmaan, eli Outokummun puhalliorkesterin kesäillan valssiin. Kyykerin innovaatiokylätalo. Tämä on todella lämmittävää nähdä, että miten tämä Kyykerin koulu on saanut uuden arvoisensa käytön. Siitä arvokkaasta käytöstä, missä tämä oli jo koulurakennus. Muistan tämän historian, ja kun kelaan sitä taaksepäin, niin mennään aina tuonne vuoteen 2005, jolloin kaupungin talouden tasapainottamisohjelmaa laadittaessa kaupungin strategiseksi tavoitteeksi asetettiin yhtenäiskoulu. Silloin ei voitu vielä varmaan arvatakaan sitä, että missä käytössä nämä sitten meidän tyhjenevät koulurakennukset tulevat olemaan. No, tultiin tuohon vuosi sitten kevääseen, eli 2009 kevääseen, kun koulun lakkautuminen oli sitten jo varmaa. Ja silloin mietittiin ankarasti sitä, että mitä käyttöä nyt esimerkiksi Kyykerin tyhjenevälle koululle saadaan.
Ja silloin nousi ensimmäisen kerran esille, tuli sana kylätalo. Ja sitten 2009 kevään ja kesän aikana sitä jalostettiin, tehtiin erilaista ajatustyötä asian eteen ja sitten kesällä tehtiin hankeselvitys. Hankeselvitys siitä, että kuinka päästään tätä innovaatiokylätalo-hanketta toteuttamaan. Ja elokuun 10. päivänä viime vuonna sitten kaupunginhallituksessa oltiin tilanteessa, jossa voitiin tehdä päätös Joensuun seudun liideyhdistykselle tehtävästä hakemuksesta. Otan nyt ihan suoran lainauksen sieltä kaupunginhallituksen pöytäkirjaotteesta. Touko-heinäkuun aikana on selvitetty mahdollisuuksia ottaa Kyykerin koulu järjestöjen, työpajan ynnä muiden yhteiskäyttöön. Hankkeen nimenä on Innovaatiokylätalo. Eli tällöin tuli ensimmäisen kerran virallistettua tämä Innovaatiokylätalo-nimi. Meille kaupunkina on ensiarvoisen tärkeää tämä yhteistyö eri vapaaehtoisjärjestöjen kanssa. Nämä järjestöt tekevät todella merkittävää työtä meidän lasten, nuorten, perheiden, aikuisten, eläkeläisten parissa. Eli ovat mukana koko tämän meidän elinkaaren. Ja kokoavat eri ihmisiä, eri sosioekonomista asemista tulevia ihmisiä yhteen, tekemään sitä työtä meidän kaikkien hyväksi. Outokummussa kaiken kaikkiaan, näin on nyt tässä viime aikoina saatu kuulla, niin on aistittavissa tällainen yhdessä tekemisen meininki. Seuraavaksi sitten taas puhalliorkesteri laskettaa valloille ja nyt olisi Vansalkan hopeatorvet vanhaa. Tämä toinen esitettävä kappale on Rauno Lehtisen Muistan kesän ja trumpettisoolon soittaa Juha Tukiainen.
kahvien jälkeen on sitten mahdollisuus lähteä kiertelemään tänne taloon. Lähes kaikilla toimijoilla on avoimet ovet. Joitakin tiloja on vielä sillä tavalla, että ei ole valmiina ja niin ei pääse. Ja sitten päivän mittaan on luvassa niin opintaa, työpajoja tuolla, taidenäyttelyä on seinillä, kirpputoria on käytävillä, pussihyppelyn kylämestarin kilpailua, karttakepin heiton kylämestarin kilpailua, niin on vapaa osallistumismahdollisuus kaikilla ja palkintona on taidetta, Anja Karhapää taulut. Ja sitten vielä päivän päätteeksi kello 16 alkaen on tanssit ja elävää musiikkia. Ja todennäköisesti tässä salissa katsotaan, miten ilma sallii vai ollaanko ulkona. Mutta kiitoksia kaikille, kun tulitte ja nyt kahvia. Hyvin on kotimaiset nuo puulakin edustettuna. Missä pullossa eniten nestettä? Vai vastaamaan? Onko käynyt paljon porukkaa? Olen itse asiassa käynyt 30, 94, jos on nyt silleen 90 suurin piirtein. Joo. Yläraja ei ole. Eikö se nykyään 12? Heti nyt kun syksy tullaan, kun meidän alkaa tänään hallivuoro. Tässä voisi kokeilla, miten se tuntuu hengittymään. Kokeile säkin. Kokeile vaan. Ihan reilusti otat sen siihen hampaisiin. Hengität ihan normaalisti. Ihan normaalisti vaan hengittää. Se on puhtaampaa ilmaa kuin tämä mitä myöhemmin. Se on kätevä. Kyllä sillä elossa pysyy. Juuri näin. Tehdään toi tietää parannettamaan. Eikö me täälläkin Purppasmurkka. Niin, purppasmurkka. Eipä niistä tiedä.
Olisitko äsken kerätä? Äsken yrittänyt kerätä, kun tässä oli ihmisiä. Niin. Kannattaa lähteä hyppimään. Kilpailusäännöt kaikille. Pussissa täytyy olla koko ajan molemmat jalat. Tasajalkahyppelytä millä hyvänsä. Käydään kääntymässä tässä keltaisen viivan tällä puolella. Jos kääntyy aikaisemmin, niin suoritus hylähtää. 2 parasta jatkoon ja maali on sillä samalla lähtöviivalla, että lähdetään. Aikoja ei oteta, vain 2 parasta jatkoon. Aamu toimii rajavahtina ja minä toimin maalivahtina. Ylän historian ensimmäinen vuosikymmenen. Ei vielä hiukset ei ole hyviä. Sisärata Pia Kivelä, Hilkka Salovaara, Pia Samonen ja ulkorata täällä ikkunapuolella Jukka Arrhenius. Lähtöön aika 1 sekunti. Vahtina paikalle. Nyt! Oi ei! Jukka otti ulkorata kovaa kiinni, Jukka otti ulkorata kovaa kiinni. Säännöt on samat kuin ensimmäisenkin erässä. Sisärata Pentti Väisänen, toinen rata Valeri Virvu ja 3. rata Sari Koistinen ja Anni Viitkänen 4. radalla. Ulkorata. Elikkä lähtö. 1, 2, nyt! Valeri ventää Penttinen laukaus, Pentti kompaskuu siinä ajoi pussi putopa! Valeri ventää tiukas tapa, mutta kyllä Pentti veti pikkasen ilman kurin, eikä Pentti jaskoon. Ykkösrata eli sisärata. Maija Mietala, 2. rata Päivi Keronen, 3. rata Sonja Miettinen ja 4. rata Päivi Noosiainen. Naiserä tuli nyt tähän systeemiin. Lähtö valmiin. 1, 2, nyt! Tästä kisasta tulee tosi tiukka tasainen rata. Ykkösrata johtaa. Maija johtaa. Sonja Miettinen johtaa. Maija Miettinen toiseksi. Ykköserästä voittaja Jukka Arrhenius. Kakkoserästä voittaja Valeri Smirnovi. Seuraava pussina 3. erästä voittaja Sonja Miettinen. Nyt tulee tällainen erä on kilpailija voittaja. Tää on paljon liukkaa. Ja nyt on tiukas kapa. Viime erien voittajat kilpailevat finaalipaikasta. Säännöt on selvät ja keskittäminen on tapahtunut, eli lähtö tapahtuu 1, 2, 3, nyt! Sonja Virta joudun parittamaan Valerista loppukirin. Kääntyminen tapahtui. Sonja on 3. Valeri otti hieman loppukirin, eli voitti tämän eräisen Arrhenius Jukka 2. ja Sonja oli 3. Seuraavassa erässä on viime erien 2. eli Hilkka Salovaara. Pentti Väisänen keskelle. Eikö saa valita musta? Ja Maija Mietala tähän laitaan. Kyllä ne ihan samanlaiset pussit pitäisi olla. Yhtä hyvin luututtu lapsia joka kohdassa. Valmista. 1, 2, 3, nyt!
Ulkorata johtaa pikkasenkin. Siitä oli ensimmäinen Maija Viitala oli toinen ja Pentti edettiin viimeiseksi. Ensimmäinen kylämestari Pussi Hyppöly, voittaja Raki ja aivan näillä hetkillä sisärata. Hilkka Salovaara. Kakkosrata. Patrik Smirnov. Kolmosrata. Sonja Miettinen. Maija Mietala, anteeksi. Nelosrata, ulkorata, Jukka Orenius. Kilpailijat, onko valmista? Säännöt on ensin, ei 3 kertaa takaisin. Käytän kääntymässä, tullaan tähän. Voittaja, kuka ensimmäinen piste tämä viinoni on Nyykerin kylämestari Pussi Hyppölyssä. Valmiina. 1, 2, 3, nyt! Voittaja oli Maija Salovaara. Mikä? Ei Salovaara, anteeksi. Onne voittaja. Voittaja on Herkko Hymylä. Tasainen kilpailu. Mulla on mitään. Aplodit sitten Hilkalle. Ensimmäinen mestari. Ratkaistaan tässä vaiheessa kylämestari karttakepin heitossa vuosi 2010. Historian ensimmäinen mestari. Elikkä Vauhtiaisa ottaja. Kaikki ketkä osallistuu karttakepin heiton kilpailuun, niin ilmoittautuu ensin Minnalle. Minna ottaa nimen ylös. Palkintona tämmönen sauva. Palkintona on jälleen taidetta. Vauhtia ei saa ottaa, mutta tyyli on vapaa. Saa heittää vaikka alakautta tai mistä hyvänsä muualta, kunhan vaan keppi lentää ja kauas. Ja pisimmät palakittaa, että pisin palakittaa. Niin. Hieno tulos. Seuraava. Pia heittää. Pia heitti kärkituloksen. Hyvä Pia, meni vähän ryhjää. Nyt kyllä lähti. Nyt tuli ennätysheitto, eli kantaa jo reilu 20 metriä. Noin 21 metriä. Valeri meni kirkkaaseen johkoon. Sonja. Sonja Miettinen. Sonja Miettinen. Saa sen viskata sitten. Tyyli on ihan vapaa. Tyyli on vapaa. Vauhtia kun ei ota niin. Tuo heitto oli varmasti korkeusennätys. Tämä palkitaan, kun olette aploineet. Tämä oli korkeusennätysheitto, mutta tämä ei palkita palkinnolla. Mie oli ensimmäinen, joka heitti. Se on naapurin puolella pusikossa. Se on melkein naapurin. Se on vehuna kävillä. Se on. Meni naapurin. Se on siinä. Siihen saa, kuka se sanoo? No hylätty, ei pysynyt rajoissa. Heittoa ei hyväksytä, kun on ohi sektori. Kilpailun osallistuja tyyli vapaa, vauhtia ei saa ottaa. Eli Markku Laitinen on seuraavana vuorossa. Mestari. Oliko Markku mestari? Markku se voiti. Markku meni kärkkiin ja äijä maksimi Niin, tulee näköjään tuolla tyylillä. Onko vielä semmosia, ketkä ei ole vielä heittänyt? Samaa tyyliä ei ottanut. Ei ole, eli katsomme kilpailun päättyneeksi ja viimeisellä metrisuorilla, kun Markku Laitinen tuli ja kiskasi johtoheiton.
Ja palkintona oli taidetta, eli Anna Karhapään lahjoittama hieno taulu. Kiitos. Kiitos. Vuosimalli 2010 Kartakempin kylämestari. Joo, kiitos. Taiteilija, kollegani. Pitää diplomin saat sitten postilaatikkoon toimitettuna. Kiitos. Kiitos osallistujia, kiitän eritoten molempiin kilpailuihin taidetta lahjoittaneita Anjaa. Kiitoksia. Pyykärin innovaatiokylätalon mestaruuksia. No, minkälainen se on päivä? Mukava. Täällä on leivottu kuin monenlaista mestaria.